Joo, siellä sä vaan kuvailet vittu. Mut niin, mäkin kuvailin sua. Yli laudalle menet sinä. Mä sanoin, että eläinräkkäs mummo. Niin. Ootko nyt onnellinen omista toimistasi? Häh? Niin. Meepä. Ai et näin. Oletko sä noin vittu yksinkertainen paskahousu? Sä et pysty vastaan sun omista sanoista. Sä pakenet sinne kameran taakse. Kameran taakse pakenet. Tiet. No, pakene. Eikö sun pitää mennä sinne? Vai pitääkö meidän tulla sinne juttelemaan sun kanssa? Häh? Mennään vaan sinne, koira. Ei meillä tässä ole sen enempää muuta kuin tekemistä. No niin, mennään sitten sinne. Hop hop. Hop. Niin oliko sulle jotain asiaa, kun sä kuvaat mua? Häh? Oliko sulle jotain asiaa, kun sä kuvaat mua? Pistäpä se kamera vittuun! Pistäpä se kamera kuule vittuun! Et sä et kuvaa mua ilman lupaa! Häh? Ai! Ilman lupaa! Hei! Niin! Noniin, pistäpä ne vittuun ne sauvat! Anteella viimeinen kerta, kun kuvaat mua! Häh? Ja ne vittuun! Ja ne vitun pikkukoirat kuluu uuniin! Se on eläinräkkäystä! Niin! No lähdepä nyt hiihtelemään sinne! Oliko meillä jotain sanottavaa? Häh? Kutsupa sun miestä nyt täältä! Noniin! Mitä siinä ylpeät? En mä lyö muijaa! Eläinräkkä!